Moi! Jos olet aina halunnut olla esillä, nyt sinulla on siihen mahdollisuus. Sillä Hämeenlinnassa järjestetään kansainväliset tatuointi- ja katutaidefestivaalit 24.–25.7. Sinun panostasi tarvitaankin juuri silloin, sillä tapahtuman aloituspäivänä irroitellaan yhdessä flashmob-joukkotanssilla. Karkeloitseminen ja yleisen hämmennyksen aikaansaaminen vaatiikin täten sinun panostustasi, jotta saamme aikaan kansainväliset standardit täyttävän esityksen. Eli lyhyesti. Opettele seuraavat liikkeet ja tule esittämään ne yhteisesitykseen verkatehtaan sisäpihalle perjantaina 18.15 Suistoklubin edustalle.